No se on minä tässä, morjesta. Unboxataanpas paketti. Kiinasta saakka vihdoin ja viimein tuli. En mä koe tota... No. Noin. Sieltä löytyy. Tässä on ollut se kannettelin. Elikkäs tämmösen mä tilasin tossa jo sitten aikaa, olisiko marraskuun. Ihan marraskuun alusta tilasin elikkäs tämän Androidin ton mini PC:n tulee tuohon taulu-TV:n HDMI-porttiin ja tällä nyt sitten pitäisi päästä niinku surffailemaan niinku toimii niinku Smart TV:nä pitäisi toimia tuossa tuossa televisiossa, koska sen verta vanha kuitenkin tuo televisio mitä mulla on, niin siinä ei ole Smart TV-ominaisuuksia. Niin. Sitä on sisältöä. Ihan perus USB ja mikro vai mini USB ja nyt toi laturi tietysti. Onhan se EU-standardi, mistä kyllä on. HDMI. Jonkin näköinen adapterisysteemi ja käyttöohjeet tietysti. Niitä ei varmaan tarvitse. Ja itse laite. VLANilla toimii. Jos toimii, pitää testata jo. Sen sellaista tutustua sitten paremmin tähän. Että millainen se on. Ja mitä tällä hintaa oli, niin se ei ollut kovin paljon. Se oli eville.com ja sieltä tilasin. Se oli tarjouksessa silloin joskus marraskuun alussa. Se oli, oliko se 32,95 vai 37,95. Ja siihen sitten sisältyi, se oli yli 20 kuitenkin tämä tuote, niin sisältyi tuo ilmainen tuo, siis postimaksu sisältyi siihen. Mutta siinä tuli sitten tuli se tullimaksu. Tullimaksuksi tuli se 9€, niin alle 50 sai sitten tämän paketin tilattua ja hoidettua ja niin poispäin. Pitää ihmetellä tätä laitetta, miten se tuossa toimii ja sen sellaista. Ei muuta, se on moro.